Nykyään on paljon sellaista väittelyä, että onko maa pallomaisen pyöreä vai onko se litteä. Ja tällainen yksinkertainen havainto pystyy todistamaan sen, että maa on pallomaisen pyöreä, ei litteä. Litteän maan teorian kannattajat sanoo, että maa on tämmöinen litteä, jota peittää sitten täällä niin kuin jäätikkö. Ja sitten siinä on tämmöinen kupoli päällä. Sitten litteän maan teorian kannattajat sanoo, että aurinko paistaa ja se liikkuu tätä. Aurinko liikkuu tämän litteän maan niin kuin ympäri. Tulee tämmöinen kiilamainen valo. Ja täällä missä on valo, niin täällä on sitten päivä. Ja täällä missä näkyy tämä punainen nuoli, niin siellä on niin kuin pimeitä ja yö. Ja sillä tavalla ne selittää sitten tämän päivän ja yön vaihtelun. Mutta tässä on yksi iso niin kuin ongelma. Koska todellisuudessa, kun tähtitaivas näkyy, niin sä voit nähdä kaikkialta maailmasta sen tähtitaivaan tähdet. Ja niin kuin sä näet, niin tässä tähdet on aurinkoa pienempiä. Ja kaikkialla yöaikaa voidaan nähdä tähdet, jotka on aurinkoa pienempiä. Jos maa olisi litteä, niin kuin se nyt tässä kuvassa on tämä litteä maa, niin silloin täällä pimeässä, missä tämä punainen nuoli on tässä reuna-alueella tai tässä lähellä tai täällä, niin täältä pitäisi nähdä, kun tähdet näkyy, niin pitäisi nähdä myös aurinko. Mutta sä et voi yöllä nähdä aurinkoa. Sen takia, kun tässä toisessa kuvassa, kun aurinko menee, se menee tuonne toiselle puolelle maapalloa ja toinen puoli, pallonpuolisko, on pimeä. Koska siellä on yö ja toisella puolella, missä aurinko paistaa, niin on päivä. Ja tällä tavalla tämmöinen yksinkertainen havainto todistaa sen, että litteän maan teoria, niin se on virheellinen teoria. Ihan lyhkäisesti vielä sillä tavalla rautalangasta. Rautalanka mallista vääntäen. Jos maa olisi litteä ja kun me kyetään näkemään todellisuudessa tähdet yöllä taivaalla, niin silloin jos sä oisit tässä pimeän alueella, missä tää punainen nuoli on, kun sä näet tähdet, niin sun pitäisi nähdä aurinko. Ja aurinko näkyy suurempana taivaalla kuin tähdet, jotka on pieniä. Niin jos sä pystyt pienen pienet tähdet verrattuna auringon kokoon näkemään yöllä, niin silloin sun pitäisi tästä punaisen nuolen alueelta pimeässä ollessasi näkemään myös tää aurinko, mutta sä et näe sitä. Sä et näe sitä sen takia, koska aurinko on toisella puolella palloa ja toisella puolella on pimeätä, minne aurinko ei paista. Näin me ymmärretään ja me nähdään, että tällainen käytännön havainto, joka tapahtuu joka päivä, joka yö, niin se todistaa meille sen, että maapallo on pyöreä. Päivän ja yön vaihtuminen. Litteässä maassa, kun ihminen on pimeässä, niin pitäisi pystyä aurinko näkemään sillä tavalla, kun on esittänyt. Mutta pimeällä yöllä me ei nähdä aurinkoa. Tähtitaivas nähdään, mutta ei aurinkoa. Sen takia, kun maa on pyöreä ja aurinko on aina toisella puolella palloa, tuoden sinne päivän ja siellä puolelle, minne aurinko ei paista maapalloa, niin on yö. Tämä on hyvin yksinkertaista.